Älä nyt sanotte uudestaan. Älä sinun pahata. No niin, Bertta katsoo. Älä! Jälkikoiten. Mitä sinä oot siihen maahan laittanut? Mitä? Mitä sulla siinä purkissa oli? Elä Bertta pane suuhun. Näytä niin. Oliko sulla kananruokaa? Joo. Mikä siinä on? Oho. Onko sulla killi? Killi. Mitä sinä teet? Vähän tuolla niin. Mitä sulla siinä oli? Tuo. Suholaa kanoilleko?